Niin, satunnainen matkailija nyt Espoossa, jolla on Espoon automuseolla äitienpäivän rompettori 23 meneillään. Porukka on kiitettävästi ja tavaraa on paljon tarjolla, mutta paljon on semmoista, mitä ei tarvi. Miljö on kaunis ja hieno, vanhoja rakennuksia ja kulttuurimaisemaa arvokasta. Ja siinä perinen moottoripyörät myös oli mukana. Tällaista täällä tänään päätän tähän.